Te ette tiedäkään, kuinka monta tuhatta viestiä mä oon saanut aiheesta. Uudet Brain Blasterit. Nyt on tullut uusia makuja, ja nämä on siis niitä suosituimpia, että ne ostetaan tämmöisessä rasiassa, joka on vissiin 2-3 euroa. Ja täällä on tyyli 10-20 noita karkkeja. Ja uusia makuja on tullut vihdoin ja viimein. Aikaisemmassa oli mustikkaa, vesimelonia, omenaa, sitruunaa. Tässä on vadelma, mansikka ja musta herukka. Purkki on tämän värinen, toinen violetti, liila, mikä ikinä on oikein sanottu. Ja multa on pyydetty näitä siitä asti, kun ne ensimmäisen kerran tuli Suomeen ilmeisesti jo kuukausi sitten, koska mä en ollut silloin nähnyt näitä. Ja mun kaveri, joka oli töissä R-kioskilla, myös postasi mulle kuvan, että Eetu, nyt on tullut uusia tällaisia, joten prepare yourself. Tavallaan mä koen olevani velvoitettu maistamaan näitä. Ihan vaan sen takia, että meillä on niin pitkä yhteinen historia Brain Blastersien kanssa, joten mennään suoraan asiaan. Nämä on siis tämmöisiä yksittäispakattuja, ihan hyvin perustuttu systeemi. Ja purkki on vaan eri värinen. Ja sisältö on myöskin, nämä on tämmöisiä vähän eri värisiä. Ne oli ennen kellertäviä, nyt nämä on tämmöisiä tummansinisiä. Okei. Täällä on siis musta herukka, on mustan värinen pikkupakkaus. Sitten on mansikka, joka on punainen. Nyt nää sentään erottaa toisistaan, koska mä monta kertaa tein sen virheen, että mä saatoin syödä vahingossa mustikan tai sitruunan, ja ne oli mun mielestä ne pahimmat aikaisemmissa. Joten nää jopa erottaa. Tässä on nyt vadelma, mansikka ja musta herukka. Mä nyt kokeilen kaikki yhden. Sehän on ihan selvä, että mun on pakko kokeilla näitä. Mä en tiedä, mistä mun pitäisi aloittaa. Mä luulen, että mä aloitan mansikasta, koska mansikka on aina sellainen kivoin. Mä tykkään mansikanmakuisista karkeista ja mansikanmakuisista mehusta esimerkiksi eniten. Nää näyttää ainakin tässä vaiheessa ihan samalta. Ei haisee sille samalle, mitä aina ennenkin, sokerille. Tää ei kyllä... Tää ei kyllä mansikalle pois. Oh wow. Nyt se maistuu mansikalle. Siis se ensimmäinen asia, mitä sä tunnet sen jälkeen, kun sä saat sen suuhun, on se, että tää niinku täältä alkaa tää takahampaista tai jostain tuolta ne alkaa erittyä kuolaa. Nyt se on ihan hyvää. Nyt se maistuu mansikalle. Ja jos tän dippaisi veteen, joka on siis ihan yleinen juttu, jos te tykkäätte Brain Blasterseista tai teillä on niitä paljon, niin kuin mulla, laittakaa ne veteen hetkeksi, ihan hetkeksi liottuu, ehkä 15-20 sekuntia. Sitten lähtee se pinta pois. Ja sitten ne on ihan hyviä, niitä voi syödä. Mutta niin kuin nytkin, mä tunnen, että mun kielestä niin kuin lähtee tunto. Se on ihan semmonen, siihen vähän sattuu, kun... Okei. Ensimmäinen alhaalla, mansikka. Mä en tiedä, näissä sisällä on ehkä jauhoa tai jotain muuta, joten kokeillaan. Jep. On. Mä en tiedä, onko se jauhoita vai jotain, mutta jotain kirpeät siellä oli. Luokin. Ei ollut sen pahempi. Hyvä maku. Tosta jää oikeesti tosi hyvä maku suuhun. Mun mielestä lemon on ollut ehdottomasti pahin niin kuin jälkimaku aina. Mä oon ihan saippualle, mä en tykkää siitä yhtään. Okei, mä otan tän musta herukan seuraavaksi, koska mä luulen, että mä enää maista mitään ton vadelman kohdalla. Koska näitä ei saa syödä hirveästi putkeen. Näyttää ihan samalta kuin kaikki muutkin. Nää ei ikinä eroa mitenkään. Tästä näkee valoa vasten, että siellä sisällä on tosiaan jotain jauhoa tai jotain. Alright. Mitä? Tää on paljon pahempi.
Nyt tästä pikkuhiljaa hävii. Joo, nyt tää maistuu mustaherukalle. Tää muistuttaa mua ihan mustaherukkamehusta. Mä en mikään fani mustaherukkakarkkeja tommosia, tai teetä tai muuta. Mä tosi vähän juon. Muistan vaan, kun lapsuudesta tuli joutua niitä kuumia mehuja. Ulkopuolella haukkuu koira. Olen hiljaa, kun mä yritän kertoa tarinaa. Tulee muistoja siitä, kun lapsena joi mustaherukkamehua, kun oli kipeänä. Tää muistuttaa mua siitä. Mutta tässä oli ehdottomasti tosi paljon pahempi toi happamuus ja toi. Nyt mä en todellakaan, siis mä tunnen, kun mun kielestä suunnilleen lähtee irti jotain. Ei näyttää, mutta ei todellakaan mukava tunne. Nää on selvästi tosi tuoreita karkkeja, koska mä saan paljon miiteissä ja tubegonissa kaikkialla mä saan tosi paljon Pre-Blastersseja. Niin ne on semmosia, mitkä on ollut tosi pitkään kaupan hyllyllä, niin tavallaan niistä lähtee päältä se pahin happamuus pois. Ei sen sisällä ei ole enää mitään, kun se niinku imeytyy siihen karkkiin täältä. Mä en tiedä, mitä tähän pitäisi niinku auttaa, mutta pakko tehdä. Okei, 2 syöty. Viimeinen on vanelma. Tää on huomattavasti pienempi kuin nuo muut. Tässä on varmaan kuin valmistusvirhe, tää on paljon ohuempi. Ei muuta kuin ryypästä vielä. Mä ymmärrän siis. Mun mielestä uskomatonta. Joku on silleen, ei nää on tosi hyviä ja kyllä kiva syödä. Mä en myöskään ymmärrä, miksi tää on mulle niin paha aina. Tässä kesti vähiten se aika, että toi oli niinku, tässä oli selkeästi vähiten siinä pidalsta tai ehkä mulla vaan niinku mä totuun, kun mä söin 2 äsken. Mun suu on täynnä niinku nesteitä. Se kuulosti väärältä. Älkää kuunnelko mua. Tästä meni nopeiten ohi se pahin osuus. Ja tää ei mun mielestä enää maistu vanelmalle. Tää ei oo niin hyvän makuinen. Uudet Pre-Blastersit testissä. Käydään läpi nopeasti. Mä söin ensimmäisenä mansikan, sit mustaherukan, sit vadelman. Mansikka oli ehdottomasti paras. Mansikan maku oli tosi hyvä. Tosi kirpeä. Tosi hapan, ihan samalla tavalla kaikki muutkin Pre-Blastersit, tällaiset kovat. Mustaherukassa tähän mennessä pahin, se kirpeys, happamuus. Ja sit toisiksi parhaimman makunen, koska no, se maistuu oikeasti niin mustaherukalle siltä, niin kuin mitä mä olettaisin, että mustaherukka maistuu. Tuo kivasti muistoi mieleen lapsuudesta, kun on joudut paljon mustaherukkamehua kipeänä. Ja sitten viimeisenä vadelma, mä tykkäsin tästä vähiten, mutta tässä oli myös vähimmän aikaa se happamuus. Mutta ne on sellaisia asioita, jotka mun mielestä, tai mä voisin kuvitella, että vaihtelee tosi paljon, koska ihmiset on kertonut mulle niin paljon erilaisia asioita näistä karkeista. Ja se voi olla myös hyvinkin yksilöllistä. Ja tietysti se, että mä söin 2 tällaista heti putkeen vielä 3. Niin tää ehdottomasti noin 2 aikaisempaa vaikuttaa siihen, mitä mä maistan ja miltä mulla tuntuu suussa. Joten tää ei nyt ihan mikään täysin paras tieteellinen koe ole. Mutta ehdottomasti näistä niinku parhaimman makunen on tää mansikka. Jos te ootte itse ostanut näitä, niin kertokaa ihmeessä, mikä teidän mielipide on näistä. Parempia on kuin ne aikaisemmat, koska no, tietysti mä oon kyllästynyt niihin, mutta ei missään nimessä edelleenkaan ole mitään mun suosikkikarkkeja. En mä koskaan kauheasti tykännyt näistä, mutta tähän on tullut vähän tämmönen juttu, minkä kanssa mä nyt joudun elämään, ja tää oli väistämätöntä, että mä teen tästä videon. Jos te toivoitte sitä niin paljon, toivottavasti te tykkäsitte tästä, ja tosiaan kertokaa, jos te olette siis maistanut näitä, niin että mikä oli parasta. Mä luulen, että näitä saa nykyään ihan kaikilta ärkioskeilta. Kiitos, että katsoitte videon. Nähdään taas. Itse asiassa aika pian. Mä ostin Jenkestä aika paljon kirpeät karkkeita. Me tullaan maistelemaan niitä ja tekemään siitä oma video. Toivottavasti tykkäsitte. Se on moi.